Oikein hyvää pyhää, hyvät katsojat, ja tervetuloa jälleen kerran Pulssin pariin. Tänään vietetään kynttilän päivää ja tänään puhutaan asiasta, joka on puhuttanut meidän kirkossamme viimeisen parin viikon aikana melko lailla. Vajaa pari viikkoa sitten maanantai, 25. tammikuuta, on semmoinen meille vähän tuntematon kirkollinen pyhä, ei mikään pyhäpäivä, vaan tämmöinen juhlapäivä, apostoli Paavalin kääntymisen muistopäivä. Ihan tarkkaan ei tiedetä, oliko se 25. tammikuuta, mutta sitä semmoisena vietetään. Ja silloin Suomessa Kristillinen Medialiitto jakaa aina tämmöisen vuosittaisen vuoden Kristillinen Mediateko-palkinnon. Tämä palkinto myönnettiin tänä vuonna kansanedustaja Päivi Räsäselle, ja sekös avasi sitten Pandoran lippaan. Ja siitä syntyi melkomoinen keskustelu, oliko ratkaisu oikea. Ja siihen liittyy tavattoman paljon erilaisia näkökulmia tämän palkinnon jakamiseen. Ja sen tähden haluamme tänään vielä vähän keskustella siitä, mistä meidän maassamme voidaan keskustella, mitä tämmöinen keskustelu noin arvojen pohjalta meille merkitsee ja mitä me kenties voisimme tämmöisestä oppia. Ja täällä on mulla vieraana kolme alan ihmistä. Turef Johansson, joka on Kristillisen Medialiiton puheenjohtaja ja myöskin tämmöinen monitoimimies kirkollisen median palveluksessa. Tervetuloa, Tusse. Kiitos. Teemu Laajasalo, joka on pappi ja on mukana Agricola-liikkeessä Helsingissä. Tervetuloa, Teemo. Kiitos. Ja Heli Karhumäki, toimittaja, tiedottaja. Ja mitä, Heli on myöskin ollut herättänyt omilla teksteillänsä joskus huomiota, olet toiminut kolumnistina, nyt olet tuolta Pohjanmaalta, tervetuloa. Kiitos. Tusse, kun tämä palkinto jaettiin ja siitä sitten lähti keskustelu liikkeelle, niin kun katsot sitä vähän jälkeenpäin, niin mikä sinä yllätti eniten? No ei sinä oikeastaan yllättänyt, ei voi varsinaisesti sanoa näin, kyllä reaktiot oli aika odotettavissa. Kaksi asiaa ehkä kiinti huomiota. Toinen oli se nopeus, jolla siihen reagoitiin, ja kärjen löytyminen tämmöiselle, joka on medialle tyypillistä ja tälle ajalle. Ja toinen ehkä sitten havainto siitä, että kirkossa on edelleenkin monta ääntä. Tai ehkä nyt vasta sitä ollaan havaitsemassa enemmän. Tämä nopeus oli sikäli yllättävää, että vain 4 minuuttia sen jälkeen, kun palkintotilaus oli päättynyt, niin jo Kotimaan 24 oli otsikossa tehnyt siitä kohun. Ja tuntia 4 minuuttia sen jälkeen toinen iltapäivälehti ja tunti 9 minuuttia sen jälkeen tiesi, että palkittu Päivi Räsänen palkittiin homomielipiteestä, joita hän ei suinkaan niistä palkittu. Eli se kärki palasi viime talven keskustelun, siinähän se palkinto oli keskustelun herättämisestä. Ja se, että keskustelu herättää keskustelua, niin paitsi mielenkiintoista, niin myöskin ihan hyvää. Tämmöisessä kirkollisessa kentässä tämä on aika yllättävää. Meillä hirveän harvoin syntyy mitään oikein sellaista kunnon sellaista kohua. Heli, sä katsot sitä sieltä Pohjanmaan perspektiivistä. Miltä se sieltä näytti? Totta kai noteerattiin, että nyt kirkon siellä ylärakenteissa kuohuu ja totta kai se keskustelu laskeutui myös sinne ihan kansantasalle. Aika lailla hötkyilemättä siihen suhtauduttiin. Tosin on niin, että enhän voi tietää, miten syvästi loukkaantuneita tunteita, miten kipeitä keskusteluita on käyty pienemmissä piireissä. Että aivan jonkin verran se tuli mielipidekirjoitusten tasolle, tuli maakuntalehdessä ja paikallislehdessä tuli esille, mutta ja kyllähän kirkosta eroamisia tietenkin tuli Etelä-Pohjanmaallakin, joka muuten on hyvin kirkollisesti sitoutunutta seutua. Kyllä se siellä kolahti. Hei, mä tarkennan vielä siis, että tuliko eroamisia siis nyt tästä vai siitä nimenomaan siitä homoillasta? Silloin sieltä homoillasta, että tästä ei ollut minkäänlaista kuohuntaa nyt ainakaan vielä. Facebookissa on kyllä käyty kovia keskusteluita, mutta ei ole tullut siis sanotaan julkisen median tasolle. Tämä kohu ei vielä ainakaan siellä näy. Törmäseksi sä, Teemu, missään pääkaupunkiseudulla tähän keskusteluun? No mun mielestä tämä oli rohkea valinta. Ja mä törmäsin keskusteluun ja mä oikeastaan itse olin tosi ihmeissäni, että mitä mun pitäisi ajatella tästä. Koska mä ajattelen, että tässä on niin kuin 3 vaihtoehtoa. Että saatettiin palkita keskustelusta tai sitten saatettiin palkita konservatiivisuudesta tai sitten saatettiin palkita
rikkomisesta. Ja mä ajattelen, että keskustelusta pitää palkita, mun mielestä konservatiivisuudestakin voidaan palkita, rikkomisesta ei pitäisi palkita. Ja nyt se, tää oli musta tuntuu semmoinen niin kuin kysymys, mikä varmaan monilla heilu huulilla. Ja joku taisi sanoa, että tämän antoi nyt Kristillinen Medialiitto, mutta että olisiko tämän voinut antaa myös Vapaaehtelijöiden liitto. Ja silloin musta tuntui, että se näkökulma oli nimenomaan tämä rikkomisnäkökulma. Jos ne vaivautui lukea ne Freijan, siis tämän palkinnon jakaneen papin tai valinneen papin perustelut, niin nehän oli mun mielestä aika ylevät ja nimenomaisesti sen suuntaista, mitä sä itsekin sanoit. Taisi olla niin, että moni tulkitsi toisiin. Mutta kyllähän käytännössä tilanne on se, että kun yksi henkilö palkitaan, niin mediahan ei voi käsitellä, eikä yleensä käsittele, mikä varmasti oli Medialiitollakin ehkä tiedossa, kovin laajasti perusteluita. Ja silloin, kun tämä nimi tuli esille, kuka palkitaan, niin mä muistan, mä kuuntelin sen suorana TV-lähetyksestä, mutta voi, tästä mä ymmärretään nyt justiin väärin, että mä kuuntelin nämä Freija Ösanin perustelut, mutta justiin noin aivan oikein, mutta tämä ei mene tällä tavalla läpi. Että mä ajattelin, että jos keskustelun herättämisestä haluttaisiin palkita, niin olisi ollut parempi silloin palkita tämä ohjelman tuotantotiimi, tai sitten niin, että Räsänen ja joku vastapuolen näkemystä edustava henkilö. Silloin viesti olisi mennyt paremmin perille. Onko niin, että meidän yhteiskunnassa, niin, että meillä on semmoisia muutamia semmoisia niin kuin sanoja, jotka laukaisee semmoisia reaktioita, ja sanayhdistelmä Päivi Räsänen on yksi tämmöinen, joka niin kuin välittömästi laukaisee ihan samalla tavalla kuin Ilkka Kanerva, niin se niin kuin laukaisee välittö. Matti Vanhanen, niin kaikilla niin kuin kytkee heti tietyllä tavalla tämä homma. Onko yhteiskunnassa tämmöisiä ikään kuin sanoja, nimiä, jotka laukaisee tietyn tyyppiset reaktiot? On. Kyllä muodostuu henkilöitä ja ilmiöitä ja asioita, joita saa potkia päähän sen jälkeen, kun riittävän moni on potkinut päähän. Räsäsellä on mun mielestä ollut hirveän hyvä status erittäin pitkään. Ja nyt jollakin lailla tässä niin kuin tämä status on kääntynyt hänellä niin, että hänestä on tullut vähän sellainen sylkykuppi, joka herättää voimakkaasti tunteita ja negatiivisessa mielessä. Mä ajattelen niin, että siis Päivi Räsänenhän on tavallaan niin kuin Suomen Sarah Palin. Että hän on niin kuin se, johon laitetaan siis konservatiivinen toivo. Ja mun mielestä hän on myös toisaalta ollut aika johdonmukainen. Niin kuin hän itse sanoi, että hän sanonut tässä homoillassa mitään, mitä hän ei olisi sanonut aikaisemmin. Eikä hän sen jälkeenkään sanonut mitään, mitä hän ei olisi sanonut aikaisemmin. Että ehkä se, niin kuin, se juttu tavallaan jotenkin tuli siitä, että niin kuin nyt on paljon puhuttu, että mikä oli se ääni, jolla hän puhui. Ja hän tietenkin itse sanoi, että hän puhui Päivi Räsäsen äänellä ja sillä selvä. Mutta että ehkä meillä on sillä tavalla kirkko, ja siinä mun mielestä pitäisi kirkon katsoa itseään peilille, että ehkä meillä on kirkko sen verran heikko ääninen tai jotenkin ikään kuin kykenemätön, siis ajatelkaa sanan kirkko on kykenemätön sanomaan, se on hirveätä. Mutta että sitten jää niin kuin varjoon. Et mä sanoin, että hyvä ihme sentään, että sen jälkeen hän oli niin kuin kultainen momentti, jossa kuka tahansa piispa olisi voinut sanoa mitä tahansa toisin, mutta menikö siinä nyt 5 päivää ennen kuin sitten, jos puhutaan sitten homokohusta vielä, joo, niin aivan. 5 päivää ennen kuin joku sanoi jotain. Tai että kun John Wikström piti väkevän puheen, niin siinä taisi mennä 2 kuukautta vai 1,5 kuukautta. Aivan totta. Ja täytyy sanoa, että kyllä Päivi Räsänenkin sen kultaisen hetkensä kyllä hukkasi, koska hän olisi voinut nyt kiitospuheessaan aivan loistavasti rakentaa siltaa niihin päin, jotka loukkaantui tästä TV-keskustelusta, mutta hän hukkasi sen tilaisuuden. En tiedä, että onko Päivi vielä jotenkin niin herkillä tästä asiasta, että hän on edelleen puolustusasemissa. Hän olisi ollut loistava tilaisuus ojentaa kättä niille, joita loukattiin, mutta hän ei oikeastaan kyennyt sanomaan muuta kuin, että minä olen saanut aivan valtavan tuen. Se ei ole mikään yllätys. Totta kai konservatiiviset samanmieliset on tätä mieltä. Että ainut, mitä hänellä oli seksuaalivähemmistölle sanottavaa, oli se, että teillä on armon alla mahdollisuus sanoa syntinne synniksi. Tässä me olemme kaikki rinnakkain. Tämä oli vähän liekkeihin bensaa. Tämähän momentumin käytti itse asiassa Freija Ösanen, joka luovutti sen palkinnon, ja se yllätti, kun kysyt, mikä yllätti, ettei sitä media huomannut, että ensinnäkin siinä naispappi luovutti palkinnon naispappeiden vastustajalle, ja siinä luovutuspuheessaan Freija sanoi, että hän pappina on joutunut hoitamaan niitä ihmisiä, jotka tämän keskustelun jälkeen on haavoittuneet, ja siihen ei kukaan tarttunut, koska se oli musta se juttu, niin sanoin, se olisi ollut se momentti, että sanottu, se sillan rakentaminen siinä. Mä palaan tuohon, mistä Teemu puhui tästä kirkon äänestä, niin kuka käyttää nykyisin kirkon ääntä?
Mä vastaisin, että se kuka tahtoo. Meillä on 4,3 miljoonan ihmisen, ei organisaatio, vaan organismi, siis eliö. Tai Jeesus periaatteen mukaisesti ruumis siis jäsentensä summa. Ja silloin mä ajattelen, että kuka tahansa voi käyttää kirkon ääntä. Ja se on niin kuin, kun ääniä ei voi tukkia. Että on hirveän pitkään ollut sellainen ajatus, että kyllä me saadaan niin kuin vähän hiljennetty. Mä ajattelen, että me ei voida kaikkia ääniä tukkia, vaan meillä on mahdollisuus huutaa kovempaa tai huutaa johdonmukaisemmin tai järjestelmällisemmin tai isommalla auktoriteetilla. Kyllä mä itse ajattelen, että esimerkiksi luterilaisen kirkon piispoilla, niin kyllä vielä tässä ajassa he koska tahansa saa mediatilaa. Et jos on niin kun rohkeutta ja haluaa sanoa, niin en mä usko, että nyt niin kävisi, että sieltä niin kun jäisi mykäksi. Mutta eikö tehdä tuossa ajatuksessa, että jos jokainella kirkon jäsenellä on kirkon ääni, niin eikö tämä mene ihan niin kuin sekaisin tämä homma? Siis, mitä se tarkoittaa, että on kirkon ääni? Siis tarkoittaako se sitä, että kirkko uskoo ja ajattelee näin, kuin minä kirkon jäsenen ajattelen? Siis kirkolla meni monta sataa vuotta, kun se 7 eri kirkolliskokouksen kautta hahmotti itsensä, mihin se uskoo. Ja nyt me ollaan ihan toisessa ääripäässä, jossa sanotaan, että jokainen on kirkon ääni. Niin eikö tämä johda kuitenkin sitten loppuviimeksi semmoiseen täydelliseen kaaokseen? Mun mielestä tuo on erittäin viisas kysymys. Mä tarkoitan lähinnä niin kuin kuulijan näkökulmasta kirkon ääni, siis mediakuluttajan tai mediakansalaisen näkökulmasta kirkon ääni. Ja sitten sit tietenkin voidaan ajatella, että on niin kuin institutionaalinen kirkon ääni ja toisaalta sehän saa mediassa erilaisen tilan, että jos on niin kuin forssalainen seurakunnan varavaltuutettu, niin kaikki kunnia Forssalle muuten tässä näin, sen luultavasti saama mediatila on aika erilainen kuin jonkun piispan tai kirkolliskokouksen jäsenen tai näin. Kyllä mä uskon, että yhä edelleen tämä ikään kuin virallinen kirkon ääni, joka näkyy siis kirkolliskokouksen päätöksissä tai sitten toisaalta episkopaalisessa järjestyksessä, eli piispojen kannanotoissa, niin se on yhä edelleen olemassa. Mutta sitten median ikään kuin kuluttajan tai kansalaisen näkökulmasta, niin näyttää siltä, että kirkon ääni on hirveän helppo varastaa sen takia, että se periaatteessa on kuitenkin se organismi, eikä niin kuin yksi mies ja yksi ääni niin kuin paavilla. Sitä myös, kun se ihmettelee, että miten vähän sitä sanomisen intohimoa meidän piispoilla on, jotka varmasti saisi sitä palstatilaa. Esimerkiksi silloin, kun oli tämä nyt alkuperäinen TV-keskustelu, joka varmasti herätti tunteita hyvin nopeasti, niin jos ajattelee, että kirkon mies jostakin nuoresta iästään saakka lähtenyt seuraamaan kutsumustaan, rakentamaan Jumalan valtakuntaa, niin eikö hänellä herää se sanomisen halu, että onko tämä kollegiaalinen tahdikkuus niin valtavaa, että ei uskalleta sieltä rivistä nousta esiin. Eihän tarvitse lähteä poikkeavalla mielipiteellä, vaan ainoastaan sanomaan vaikka maakuntalehteen soittaa omalla alueellaan, että hei, nyt haluaisin tämän sanoa, ja varmasti menee lehteen. Sellainen rauhoittava, lohduttava, hyvä puheenvuoro, jossa ei lyödä ketään, mutta ilmaistaan jotakin niin, että ihmiset tietää, mutta että meidän piispamme haluaa ottaa kantaa. Niin se, mitä sä äsken kuvailit, niin siinä on nimenomaan se ongelma taustalla, että sit sä et sano yhtään mitään. Lohduttava, rauhoittava. Ei välttämättä. Miksi ei piispa voi sanoa jyrkästi, että mitä tahansa mieltä ootkin ydinasiasta, siitä mistä nyt keskustellaan, onko homoseksuaalisuuden harjoittaminen synti, niin oot mitä mieltä tahansa, niin kukaan ei saa toistensa loukata, ei saa pilkata, ei saa nöyryyttää, ei saa katsoa nenävartaan pitkin ja tästä ei mennä yli. Joo. Esimerkiksi. Vahva piispallinen puheenvuoro. Kyllä mä ajattelen niin, että et jotenkin mun fantasia on tämmöinen niin kuin sovitetun erilaisuuden fantasia ja mä en ole ekumeenikko ja sen takia mä varmaan käytän tätä termiä väärin ja joku ekumeenikko jo hirttäytyy, kun se kuuntelee tätä, mutta mä ajattelen, että siis se sovitetun erilaisuuden ajatus on se, että voisi olla aika jyrkästikin erimielisiä, siis piispoissa, kuten aika monissa kirkoissa, vaikka anglikaanikirkossa on piispoja, hyvin erimielisiä piispoja. Tai pappeja tai seurakuntalaisia. Ja sitten jotenkin jopa niin, että sitä niinku diplomatiaa ei haettaisi tämmöisen niinku sulautuvuuden diplomatian, vaan niinku erimielisyyden diplomatian ikään kuin menetelmin. Ja silloin se niinku kompromissi ei ole se, että niinku konsensusta siitä keskeltä, vaan se olisi tavallaan enemmän, niinku, että sulla on oikeus olla tota mieltä, kunhan niinku sä annat
toiselle oikeuden myös olla sitä. Tämähän on sinänsä koomista, koska tämä on tämmöinen niin metaliberaali malli jo, mutta jostain syystä mä oon huomannut, että tätä metaliberaalia mallia tarvitaan, kun puolustetaan konservatiiveja. Et sinällänsä kuppi on niin sanotusti kaatunut aika lailla jo, että konservatiivit ovat siellä marginaalissa ja täytyisi niinku ikään kuin yrittää huuta sinne liberaaliin puoleen, että jos te nyt olette oikeasti liberaaleja, niin eikö heidätkin pitäisi niinku antaa sitä tilaa? Joku on sanonut muuten, että siis tämän päivän liberaalisuus ei ole sama kuin vanha kunnon liberalismi. Täytyy niin kuin, minusta erittäin viisasti sanoa, että liberalismi on siis aatteena se, joka antaa jokaiselle oikeuden, mutta nykyinen liberaali ajattelu itse asiassa ei noudatakaan liberalismin periaatteita, vaan vaatii itsellensä aika ehdottoman oikeuden olla se ainut oikea totuus. Ja tässä voi olla, että tämä on semmoinen, joka vähän niin kuin hämää, että ei liberaalisuus tänään ole lupa toisella ajatella niin kuin hän haluaa. Se on liberalismia. Tämä kysymys on varmaan sellainen, joka liittyy meidän koko kristillisen uskon suhtautumiseen myöskin muihin uskontoihin. Minusta tuntuu, että tämmöinen kristillisyydessä oleva dialogin ajattelu on myöskin vähän semmoinen, että me annamme ikään kuin kaiken aikaa periksi muille uskonnoille ymmärtämättä, että juuri tässä, mitä sä sanot Teemu, että mä seison näillä jaloilla ja sinä seisot noilla ja siinä me etsimme. Tämän tämmöisen, kyllä hyvänen aika siinä pitäisi voida löytää toisensa kunnioittamisen periaate, vaikka aivan ollaan kuinka erilaisia ja eri mielipiteitä. Ja tässä tullaan tähän suvaitsevaisuuden käsitteeseen, koska nythän niin kuin se suvaitsevaisuus on sellainen suuri ihana, jota kaikkien pitäisi noudattaa. Ja kuitenkin suvaitsevaisuus monta kertaa ei ole lainkaan rakkaudellista, vaan se on hyvin välinpitämätöntä. Jokainen vanhempi tietää, miten tinkimätön ja tiukka joskus rakkauden pitää olla. Jokainen teini-ikäisen vanhempi tietää, mitä se tarkoittaa. Aivan. Ja mä ajattelen, että esimerkiksi se, että ei mun mielestä räsästä voi leimata rakkaudettomaksi, koska hän pitää homoseksuaalisuuden harjoittamista syntinä, vaan hänen käsityksensä mukaan se on oikeasti synti. Ja silloin rakkauden näkökulmasta hänen täytyy tietenkin varoittaa ja yrittää ohjata ihmistä luopumaan elämäntavasta, jonka hän arvelee turmelevan ihmistä. Mun mielestä tuossa viittasi sen katolisen kirkkoon äsken siinä, niin onko se kaksi eri käsitettä? Toinen on kirkon ääni, joka voi olla jonkun suuntaan, ja sitten toinen on meidän käsityksemme siitä äänestä. Ja nyt tämä meidän käsitys siitä äänestä on hirveän laajalle tänä päivänä levinnyt, ja se on tämän keskustelun myötä tullut selvästi ilmi, että kun kirkko sanoo äänensä silloin, kun jotakin sanoo, vuoropuhelun kirkko, niin kuin teema taitaa olla, niin sitten meillä on hyvin erilaisia käsityksiä siitä. Kun paavi sanoo jotakin, kaikki miljardi ihmiset, että paavi on tätä mieltä tästä asiasta, mutta sitten on erilaisia mielipiteitä, että ollaanko samassa junassa vai... Mä ajattelin, että tässä on meidän niin kuin vahvuus, koska meillä on siis luterilaisessa kirkossa tosi pitkä herätysliikeperinne. Joo. Ja herätysliikeperinteen ehdoton mun mielestä mahti on siinä, että 4,3 miljoonaa ihmistä on aika erilaisia ja niillä on erilaisia ikään kuin tarpeita hengellisesti. Tässä on ikään kuin tietenkin hirveän helppo päätyä johonkin sellaiseen äärimalliin, missä jokainen saa päättää mitä tahansa. En mä sellaista ajattele, mutta meillä on monisatavuotinen herätysliikeperinne, milloin näin on ollut. Jotenkin mä toivoisin, että mun mielestä tämä liberaali liike pitäisi niin kuin ikään kuin nähdä, että on yksi herätysliike herätysliikkeiden joukossa. Ja samalla tavalla kuin Oulussa on enemmän lestadiolaisia, mutta sanotaan, että Kehä Kolmosen sisäpuolella on enemmän näitä liberaaleja. Mutta että sitä ei yritettäisi ikään kuin niin kuin venyttää väkisin, vaan löydettäisiin, että eri mieltä, mutta sama tahto kuitenkin. Mutta jollakin tavalla tuntuu, että esimerkiksi meidän kirkossamme nyt viime vuosina, viittaa vaikka johonkin Luther-säätiöön ja muuhunkin tämmöisiin, niin myöskin puhut näistä herätysliikkeistä, niin Suomen luterilaisen kirkon suuri siunaus on ollut siinä, että se vuosisatojen aikana on suostunut ikään kuin sulauttamaan tai pitämään ne seinät kaukana. Jos me verrataan esimerkiksi Ruotsiin, jossa ne ohjautuivat sitten herätysliikkeet kirkon ulkopuolelle. Mutta nyt on tullut sellainen tilanne, että onko jotenkin tämä mielipideilmasto kärjistynyt myöskin sillä tavalla, että ne, jotka haluavat olla vähän sellaisia protestiliikkeitä, niin he ovat myöskin niin kuin tahallansa kärjistäneet tilannetta. Viittaan esimerkiksi siihen, että Luther-säätiö valitsee oman piispan tänne. Että se semmoinen ajattelu, joka joskus aikaisemmin on ollut, että herätysliikekin, että okei, jos me saadaan pysyä kirkossa, me ollaan täällä ja jollakin tavalla jopa kunnioitetaan tätä. Meillä on joku semmoinen tietty arvostus tätä kokonaisuutta kohtaan. Nyt se on enemmän niin, että
me ollaan täällä ilman muuta niin kauan kuin te pidätte meidät täällä tai joku tämmöinen, että tilanne on kärjistynyt. Et se ei ole enää niin jotakin semmoinen helppo ja yksinkertainen kuin se on ollut. En mä tiedä, onko se helppo koskaan ollut herätysliikkeiden historiassa. Mutta tämä sun suvaitsevainen ja tämä erilaisuusajatus, sovitettu erilaisuus, niin sähän oot joutunut sitä myöskin omassa yhteisössä Agricola-liikkeessä toteuttamaan. Oletko sä nähnyt, että semmoinen voi toimia? Mun mielestä se voi toimia älyttömän hyvin, koska nyt itse asiassa Sanalehdessä oli loistava Kalvi Lehtisen ja vaimon yhteishaastattelu, missä mun mielestä hän jotenkin sanoi kauhean hienosti, hänet kysyttiin homokysymyksestä jotain ja hän ei selvästikään halunnut sanoa siitä oikeastaan mitään. Tämä perustelu, miksi oli, hän jotenkin sanoi sen näin, että hänestä tuntuu, että tämä oikeassa olemisen ja taistelun niin kuin tavat peittävät kaiken muun. Tai jotenkin näin, nyt lukekaa Sanalehteen, että se menee oikein, mutta että ikään kuin että sinne jää tavallaan Jeesus jo jalkoihin. Ja mä oon itse huomannut kyllä sen, että loppujen lopuksi liberaalit, karismaattiset, konservatiivit, jos nyt käytetään tämmöisiä perusjaotteluja, nehän on aina boksiin meneviä. Mutta jos ajatellaan näitä kolmea, liberaalit, karismaattiset, konservatiiviset, paljon ihmisiä, joilla on yhteinen huoli kirkosta. Ja heillä on myös yhteinen ikään kuin halu elää kristittynä, halu tehdä. Ja löytyy aika paljon, ei edes mitenkään pienimpiä mahdollisia nimittäjiä, vaan voi sanoa, että aika lailla loppujen lopuksi yhteistä. Mutta kyllä se juttu on siinä, että heti mennään pieleen, jos yritetään saada niin, että luopukaa kaikki vähän kaikesta, niin sitten me saadaan jotain harmaata massaa. Sitten pitäisi, niin kuin, kuten sanotaan, että rauta rautaa hioo ihminen, hioo ihmistä, että pitäisi niin kuin uskoa siihen, että on rautaa, joka sitten niin kuin ei kokonaan sulaudu, vaan se vähän niin kuin kulmikkaasti kohtaa sitten. Mutta sitten sitä tilaa jää. Liberaali liike ehdottomasti tällä hetkellä edustaa todellista fundamentalismia. Et mä ajattelen, että semmoinen niin kuin äkkiväärä, iloton niin kuin, fundamentalismi, niin se löytyy tällä hetkellä ehdottomasti niin kuin liberaalista liikkeestä. Aikoinaan, varmasti vielä parikymmentä vuotta sitten se on ollut toisinpäin, mutta siitä mä oon ollut hirveän pettynyt. Tässä kun sä puhuit tästä, että myöskin erilaisia ikään kuin painotuksia ja puhuit tästä Kalevi Lehtisen haastattelusta, että se Jeesus jää sinne syrjään, niin joskus tuntuu myöskin sillä tavalla, että tämä voimakas tämmöinen ikään kuin median kyllästämä ilmasto myös kirkon suhteen, niin ihmisillä ei ole enää kykyä tehdä eroa sitä, mikä on oleellista ja mikä epäoleellista. Aivan totta, joo. Et eikö tämä ole vähän semmoinen ongelmatilanne on, myöskin? On, ja kyllä jonkun pitäisi kuuluvalla äänellä myös sanoa selvästi, että ei tavallisen riviseurakuntalaisen, joka ei tunne Raamattua välttämättä kovin hyvin, ei seuraa kovin aktiivisesti keskustelua, kuulee vaan näitä pintakuohuja. Jonkun pitäisi hänelle sanoa, että ei sun tarvitse ottaa kantaa, kun nyt jotenkin jokaisen pitäisi valita kantansa ja liberaalisiipi on sitä mieltä, että jos valitset väärin konservatiivisen linjan, silloin hylkäät Jeesuksen rakkauden seuraamisen. Taas toinen puoli on sitä mieltä, että jos hylkäät Raamatun, niin sen jälkeen pelastuksesi on vaarassa. Eihän tällaiset kysymykset vaaranna meidän pelastusta, koska oikeat opilliset ratkaisut ei pelasta, vaan Kristus pelastaa. Ja tämä helpotus pitäisi suoda kyllä tavallisille seurakuntalaisille siinä, että teidän on pakko ottaa kantaa. Mä olin 15-vuotiaana sitä mieltä, että homoseksuaalisuuden harjoittaminen on synti, koska silloin kaikki oli sitä mieltä ja niin opetettiin. Sitten mä olin varmaan 25 vuotta ottamatta kantaa asiaan, kunnes tämä keskustelu heräsi ja huomasin, että mulla oli muodostunut siinä mielipide, siis se oli muuttunut näiden kaikkien vuosien aikana. Ei ole pakko ottaa kantaa. Tai voi kypsyttää kantaansa rauhassa. Mutta tämä on juuri se, että jos media luo otsikon, niin sillä otsikon leveydellä ikään kuin määritellään, että mikä on iso kysymys. Ja silloin tulee juuri se, että tämmöiset, jotka ovat ikään kuin helppoja kysymyksiä tarttuu. Jeesus on tosi vaikea kysymys. Se on myöskin vaikea niin kuin levittää palstoille tänä päivänä. Ja kuitenkin sehän on se, joka on kristinuskon ytimessä oleva kysymys. Tuossa sä olet mukana myöskin ekumenisessa liikkeessä. Millä tavalla tämän päivän ekumenisessa liikkeessä tämä keskustelu käy ja tapahtuu? No siellä käydään erittäin hyvää tämmöistä opillista keskustelua, ja koska sitä käy toiset, niin sanotaan hyvin sivistynyttä keskustelua sillä puolella. Nythän tietysti myöskin ekumeninen liike on kristillisten kirkkojen keskustelua, myöskin ehkä dialogia muiden uskontojen kanssa.
ei se siellä näy. Sen ymmärrän hyvin, kun tämän palkinnon yhteydessä, niin ekumenisneuvoston pääsihteeri Heikki Huttunen viittasi siihen, että tämä on aika vaikea kysymys ekumeniassa, koska suuret klassiset kirkot, niillä on hyvin selkeä käsitys tästä, mistä nyt on keskusteltu, ja meillä sitä on keskustelualaisena. Mutta uskon, että siellä ihan päästään eteenpäin, ja on koko ajan päästy eteenpäin. Niin tämä oli muuten, kun mainitsit tämän, niin tämä on sikäli mielenkiintoista, että jos nyt vielä otetaan se homoseksuaalikysymys, niin ihan totta, siis valtaosaahan maailman kristityistä, siis jos ajatellaan niitä kirkkokuntia, ajattelevat tällä konservatiivisella tavalla, katoliset, ortodoksit. Ja sitten taas toisaalta, jos ajatellaan muita uskontoja, niin islamissahan on hirveän voimakas tämmöinen. Ja me elämme niin kuin tämmöisessä kulttuurissa. Ja taas kerran tullaan vielä siihen ei-liberaali kysymykseen, että onko niin, että myöskin tämmöinen pohjoismainen ajattelu, niin ekumenisessä mielessä myöskin ajaa aika lujaa vauhtia. Joskus ajatellaan, että eivät myöskään jotenkin suostu miettimään, että sieltä tulee toiset vähän hitaammin perässä. Ja taas kerran pitäisi olla sitä sovitetun erilaisuuden hyväksymistä ja ymmärtämistä. Tässäkin, mutta eikä jännä tämä, että kuka nostaa karvat pystyyn nyt, kun tuli tämä katolinen kirkko ja sen suhtautuminen tuli puheeksi. Meillähän Timo Soini saa tällä hetkellä sanoa ihan mitä vaan ja kansa vaan taputtaa karvasia käsiään. Esimerkiksi homokysymyksessä hän on sitä mieltä, että tehkööt siellä peiton alla ihan mitä hyvänsä, mutta kirkkoon ei tarvitse tulla vihittäväksi. Sitten hän myös sanoi, että mutta älkää nyt kyselkö tästä asiasta, kun en minä ole mikään homostelun asiantuntija ja kukaan ei loukkaannut häneen. Aivan. Tässä tullaan just tähän reaktioon, että tietyt henkilö, jonka mainitsi joku päiväräisenä, niin hän herättää tämän niin kuin reaktio, mutta Timo Soini tosiasiassa, kun hän sanoi, että mikä se semmoinen sukupuolineutraali avioliitto ja röhähtää naurun päälle, niin kaikki, se meni niin kuin kaikilla läpi, mutta jonkun muun sanomana, niin se taas kerran, että tässä kulttuurissa on myöskin jo se, tässä julkisuuskulttuurissa se, että kuka sanoo, millä tavalla sanoo, ja tämä on tietysti varmaan myöskin kirkon sanomisen kannalta tärkeää, että meillä olisi ihmisiä, jotka osaisivat sanottaa sen niin, että ihmiset sekä ymmärtävät että ottavat se myöskin vastaan. Eräs asia, joka tässä keskustelussa ehkä nyt viimeistään nyt on tullut selväksi, on se, että kirkolla ei ole yhtä ääntä, vaan hyvin niin kuin monenlaisia. Niin kuin Freija sanoi siinä puolustuspuolessa, että me ollaan vähän huonoja keskustelijoita, me emme siedä erilaista mielipidettä. Ja miellä joko mykistytään tai sitten puhumme toistemme ohi, mutta reippaasti tuuletetaan ja sen jälkeen jatketaan yhdessä. Niin hyvät katsojat, me olemme tänään keskustelleet niistä semmoisista tuulen tuiverruksista, mitä meidän kirkossamme viime viikkoinakin on tapahtunut liittyen tähän vuoden kristillisen mediatekopalkintoon. Keskustelu varmaan tästä aiheesta jatkuu ja se saakoon jatkua. Ja saakoon jatkua tässä nimenomaan tämän sovitetun erilaisuuden hengessä. Ensi sunnuntaina Pulssissa on ihan toinen teema. Me puhumme romaneista ja meillä on vieraana täällä 3 romania. Keskustelemme heistä, heidän ongelmistansa ja siitä, millä tavalla he tässä meidän suomalaisessa yhteiskunnassa ovat tätä maata rakentamassa.